iltaa jälleen. Tässä tulee Onnen ruudut. Tervetuloa mukaan. Onnen ruudut on sellainen TV-peli, jossa tuuriakin tarvitaan. Tänä kesänä on käyty tiukkoja taisteluita ja kilpailuja. Ne on ollut dramaattisia monelta kantilta katsottuna. Ja katsotaan, kuinka tänään sitten käy, kun meillä on täällä Heidi, Mari ja Markus. Tervetuloa. Kiitos. Heidi, ootko telkkarin visailussa ekaa kertaa mukana? Olen. Mistä sait idean lähteä tänne Onnen ruutuihin? Mä näin sun naamas telkkarissa soitin. Vai niin, tervetuloa Heidi. Nyt sitten 500 000 näkee sinut. Ja Mari, ootko myös ekaa kertaa? Olen. Ja kerropas sitten, pakottiko joku? Ei, vaan itse ihan piruttoni soitin ja ajattelin, että ei mua valita. Ja Onni potkas mua. Katsotaan, kuinka pitkälle se potkii, kun niin, tarvitaan vielä lisää. Markus, oot sä ekaa kertaa? Joo, kyllä. Ja kerropas säkin nyt sitten. Joo, ollut päähänpistolaa taas. Näitä sulla kai riittää. Onko se semmonen päähänpistoihminen? No vähän sellainen, joo. Katsotaan, kuinka pistelee tänään. Markus punaiseen, Mari keltaiseen, Heidi vihreään. Ja tästä se alkaa palkintoina tänään. Viihde-elektroniikkaa ja polkupyörä sitten odottelee sitä onnellista, joka loppupeliin asti selviytyy. Ja sitten vaan otetaan ensimmäinen kysymys